perheystävällisiä toimia on monia, esimerkiksi ihan rakenteellisia muutoksia, että saadaan meidän varhaiskasvatus kuntoon, eli on se varhaiskasvatuspaikka, mihin saa sitten sen oman lapsensa silloin, kun aika palata sinne töihin. Sitten ihan tämmöinen toinen on myönteinen perhemyönteinen keskustelu, eli puhutaan avoimesti, nostetaan esiin niitä ihmisiä, jotka sitten yhdistää sitten perheen ja työn ja isiä, jotka jää perhevapaille. Nostetaan niitä esikuvia, malleja, normalisoidaan tavallaan sitä toimintaa. Ja kyllähän se sitten lähtee ihan yrityksissäkin, että siellä ei diskriminoida niitä, jotka menee perhevapaille tai saa lapsia, määräaikaisia sopimuksia. Esimerkiksi tosi paljon sitten pätkitään ihan vain sen takia, että lähtee perhevapaille. Ja sitten lähiesimiehen kannustus on semmoinen hyvin tärkeä asia siinä, että on tukea sit siihen, että saa hyvillä mielin olla kotona hoitamassa sairasta lasta tai saa sitten, ei tarvitse joka ilta roikkua niissä tiimpalaverissa, jos on sitä muuta perhettä tai vaikka iäkkäät vanhemmat.